Nyt sieltä Kuusamon numero 2. Kakkonen ja kahdeksikko. Erkka Pitkänen lähtee aika vahvaa hyökkäykseen. Erkka painaa, siellä on kolme Sputnikin pelaajaa hänen ympärillään. Ja kyllä, ja on mukana myös Petri Laurila oli myöskin erittäin hyvin Petri mukana. on siellä mukana, mutta hyökkäys tyrehtyi. Ja Näinköhän tämä kaatuu taas näihin tämä kahteen maalintekijä virheeseen. Korczagin. Mutta Maalivahti poimi palloa ja siinä nähtiin taas hyvä tilanne, mutta tyrehti tuohon vähän pehmeämpään kohtaan. Mutta kyllä nyt tässä venäläisjoukkueen tempo näyttää sen verran kovemmalta, että nyt on Kuusamon pojat kyllä aika pahassa liemessä. Kyllä se on enemmänkin on todellakin tämmöistä Kuusamon selviytymistaistelua tällä hetkellä. Vasta hyökkäyksillä mahdollisuus ehkä saada se yksi tilanne. No niin, nyt tulee vapaapotku. Nyt pitäisi Kuusamon miesten kyllä, nyt no sinne lähteekin 2 miestä kärkeä. Nyt tässä tuntuisi olevan semmoinen jonkinlainen